No niin, se on sitten taas tietysti terve moro hei. Ja tervetuloa Tapio T:n kyytiin. On maanantai 16. päivä lokakuuta 2023. Mulla on muutama päivä lomaa. Yhden aamupäivän ajattelin näin aikaisin aamulla lähtien käyttää tämän mieliharrasteeni parissa. Suunnitelmana tänään on noin 30 kilometrin mittainen Sotungintie-lenkki. Bannaanikahvit Östersundomissa matkan varrella. Se oli 3 viikkoa tästä takaperin vielä. Aika kesäinen viikko. Oli jotain plus 22. Teepaita sillä sai painella pihalla. Menneellä viikolla on huomannut selkeän eron. Ruska on edennyt Etelä-Suomessa tieten johonkin huippupisteeseensä. Ja on selvästi tehty semmonen taite talvea kohti. Tien pinta on täynnä lehtiä. Voisi olla viisasta jossain vaiheessa nappularengasta vääntää tähän taas alle, jos tällä meinaa vielä ajoja tästä edes jatkaa. Heittämällä voisi sanoa, että noilla maantieslikseillä alkaa olemaan aika viimeisiä lenkkejä nyt. Voi olla, että luntakin tulee jossain vaiheessa. Aamuliikennettä ja auringonpaistetta ja ruskaa. Mulla on uusi vanha GoPro Hero 8 Black. Tässä on tämmönen alamäki ja mä testaan vähän, tuleeko tähän suhinaa. Tässä ei ole mitään ulkoista mikrofonia. Mutta olkoon Hero 8 Black nyt rintavaljailla tästä edespäin. Kyllähän tuo kello käy jo tuommoista aamu 9:30. Mutta huomioiden se, että minä olen nyt lomalla, niin se on aikainen aamuherätys. Aamupuuroja syödessä tein tämmöisen tietoisen taktisen vedon, jättää aamukahvit hörpsimättä. Mulla on sitten mahansa tilaa kupilliselle, jahka pääsen tonne Östersundomiin. Kylläpä sinne syksyiseen koivun lehvästöön tämä aikaisen loma-aamun aurinko niin kauniisti paistelee. On tärkeää saada pyöräilyvlogiin taltioitua syksyisiä ruskan sävyjä. Ja nimenomaan auringonpaisteella. Tänä aamuna oli joku tommonen plus 5 astetta aamulla kotua lähteisä. Mutta siitä ei pääse mihinkään, että kuulas ja kirkashan tämä aamu on. Ennen kaikkea kirkas ja aurinkoinen. Eräälle taannoiselle maantielenkille lähdin niillä spekseillä, että lähden ajamaan koska tänään sataa. Vaihtelu on hyvä asia, onneksi tänään ei saja. Ei senkään osalta liian tasapaksuksi käy. Ai aatella, kohta se on metri lunta täälläkin. Ei puhettakaan esimerkiksi tätä pientä mäennyppylää lasetella menehen tällä tavalla tähän malliin näin. Vielä voi lasetella. Siellä on pari peuraa pellolla. Maittavia oliensänkiä. Peuroille tarjolla. Nami nami. Kyllä tämä auringonpaiste on niinkö aamuauringon hohde öisen brevetöinnin jälkeen. Kun hieman kohmeinen randonneuri pääsee huoltoasema pöytään aamupalalle leiman korttiin kerättyä.
Ei se ole niin sanottua. Milloin se seuraava reveti ajelen? Ajelen kuhan ajelen. Yleensä tämä on kuitenkin tupannut olemaan semmoista vähän hiljaisempaa sesonkia tämä lokakuulta eteenpäin aina huhtikuulle. Homma keskittyy enempi tähän, että käydään pyöräilemässä. Mutta sillä ei ole väliä, onko se reeni vai revetti. Jos on hyvä keli, pyörä kulkee ja eväät on kohdilla. Lukko jäi kotiin, mutta jospa tuo nyt tuossa pyssyisi sen aikaa. On sen verran hiljainen kylä, että en usko sen siitä banaanin kuoren lailla haehtuvan taivaan tuuli. Pikku hetki, kauppapaussi. Kannatti pyöräillä 15 kilsaa tänne syömään banaani. Siis jos joku tässä syksyssä on hyvä puoli on se, että ei ole ainakaan noita ampiaisia enää. Tuurilla niin tietysti käy nyt, kun mä alan ampiaisesta puhumaan, niin joku viimeinen sissi jostakin piikkinsä kanssa hyökkää tähän pörräämään vaatimaan osinkoa banaanista. Moi vitsi. Joo, onneksi oli kamera päällä. Olihan nenä. Kosminen tasapainobalanssi järkkyy. Onneksi ei eväät loppu kesken. Kohta on saatu viimeiset kahvihömpsyt juotua. Lenkin varsinainen suunta vie tonne mikä se nyt hukkunimi, Sotuunkin päin. Mutta minua kiinnostaa tällä seudulla eräs asia. Minua kiinnostaa, kun tuolla vähän matkan päässä lukee tommonen kyltti, että kappeli. Minä tiedän, että siellä on jonkunlainen kappeli, mutta mä en oo ikään käynyt katsomassa, minkälainen kappeli sieltä paikasta löytyy, missä lukee, että kappeli. Kuinka tuommoinen aamukahvinen suklaapannani-kombinaatio oikein hyppääkään tonne reisiin antaen uutta potkua. Aamukahvi lämmittää. Täällä menee paljon näitä tämmösiä mukavia pieniä teitä tonne merenrantaa kohti. Jos ei ota asiakseen käydä välillä kurkkimassa, mitä näiden teiden varsilta löytyy. Ei tuu ikään käytyä. Maantie päättyy. Niinkö tuo tekee? No vaan. Siinä on se kappeli. Nytpä on nähty tämäkin kappeli. Sieltä hautuumaan takkaa varovaisesti. Lehvikön seasta erottuu joku merenlahti. Kylläpä taas sattuin hyvään aikaan liikkeelle. Ilmatieteen laitokselle kiitos hyvästä ajosäästä. Joo, se tuo Sotunkintien lenkki on semmonen. Tykkään käydä ajelemassa aina semmosena vakiolenkkinä. Hyvä tämmöiselle päivälle, kun on speksattu muutama tunti pyöräilyä, niin sitten löytyy aina tuolta
valikoimasta jotain tämmöisiä vakiolenkkejä, joita voi käydä kiertelemässä. Maustaa sitten tämmöisillä pienillä pistäytymisillä siellä sun täällä. Ihan omaan mielen mukaan. Kävin mä tämän lenkin heittämässä aiemminkin kesällä. Sillä lenkillä meni vaan vähän pipariksi. Muuan asia. Rupesi tuo satulatoloppa nimittäin laskeutumaan itsestään alaspäin. Mulla ei tietääkseni hissitolppaa tässä pyörässä ole ikinä ollutkaan. Tuli semmonen hissitolppa-efekti ilman, että tolppa hissasi itsensä takaisin ylös. Ajelin hieman sateisena päivänä tuolta Hakunilan kautta ja menin näitä kuvassa näkyviä Hakunilan urbaaneita gräveleitä pitkin ja vähän semmosia heppapolkujakin pitkin ajelin menehen. No saavuin sitten tänne Östersuntomiin. Ampiaiset mua vähän härnäsi tuossa, kun mä bannaania söin, kahvia hörpin. Koitin kiristää tuota satulatoloppamekanismia siinä samalla ja siihen tuli sitten jutulle muuan toinen pyöräilijä, videon katselija, terveisiä sinulle. Minä siinä selitin tilannetta ja yhdessä naurelimme, että kylläpäs nyt on niin sanottu mekaaninen probleema oikein kohdalle osunut. Ja sitten minä mietin vähän toista viikkoa, mitä minä tämän kanssa teen ja marssin pyöräliikkeeseen. Siellä siihen vaihdettiin 4 milliä leviämpi toloppa ja vähän entrailtiin tota kiristysmekanismia ja nyt on pysynyt toloppa paikallaan. Se tuli ootellessa valmiiksi. Vähän leveämpi toloppa vaan paikalle ja se on siinä. Ei mulio. Pyöräilijän varjo. Ja itse fillaristi. Ja siellä edessäpäin siintää vanha kunnon, vanha nelostie 140. Alkoi vaan yhtäkkiä tuntua siltä, että pitäisikö lähteä käymään Kuusijärvellä. Mä silloin tammikuussa tein sen lenkin nimeltä Kuusijärven reissu. Siitä videokin kuvasin. Olin juuri silloin tilannut Rando Merinon, joka minulla parhaillaan on päällä. Niin mä silloin sanoin kotiinpäin palatessa, että sitäkö mä saan Rando Merinon. Täytyy jonain kesäisenä päivänä polkasta Kuusijärvelle. Rando Merino päällä. No nyt on päällä vähän muutakin, mutta käydään nyt Kuusijärvellä vielä Rando Merinoa ulkoiluttamassa. Liian tarkkoja speksejä tälle Sotungintien lenkille ei ole tälle päivälle määritelty. Tuommoinen muutaman kilsaa sakko Kuusijärven kautta sopii tämän päivän agendaan erittäin hyvin. Jo vain se kirkkaasti paistelee. Varpaat jo vähän kesäkengillä paleltaa näissä lämpötilloissa. Ja melkein lämpimältä tuntuu tässä suorassa auringonpaisteessa. Siis korostan sanaa melkein lämpimältä.
Tämähän on virkistävää luontopolku. Jaha. Pitkospuuajelua, mitähän tästä tulee? Ei siinä muuten mitään, mutta tämähän on siis liukas tämä pinta. Jopa huurteinen ja kohmeinen. Onko se ollut pakkasta yöllä? Lennänkö kyljelleni? Toivon mukaan en. Turvallisestihan se meni. Päivän kantava ajatus oli semmonen 30 kilsaa pyöräillä. Nyt on mittarissa 28 ja kotiin on semmonen 15. Ja kun edelleenkään ei mitään hoppua on, niin mä kattelin vähän karttoja ja speksailin itselleni muutaman lisää mutkan. Hyödyntäen tätä kaikkea tämmöstä kuntorata-hiihtolatupohjaa. Kyllä se on vaan ruvennut käymään niin, että jos mä ajattelin, että mä käyn ajamassa joku tunti asfalttilenkin, otsikkoon saadaan lisätä plus jotain muutakin. Siinähän menee pieni koskikin hyvänä, joka pysähdytään katsomaan. Onko siinä jonkunlainen pohjapato tehty tuohon? Saattaa olla. Senhän takia siinä virtailee. Täällähän on tämmönen vanha vesimylly tietenä. Tästä varmaan virrannut joskus vesi. Tekniikasta en juuri mitään ymmärrä. Töherrysten lisäksi täällä on vanhoja, jotain liikkuvia, pyöriviä osia, joita lienee vesivoimalla pyöritetty jossain tarkoituksessa. En tiedä mitä lie. Vähän siinä varmaan VD40 saatettaisiin tarvita, jos nuo pitäisi vielä pyörimään saada. Täältä menee joku tämmönen kovis. Missäs ne Helsejäks-kisat ajetaankaan? Minä oon mukana. Ei vain edes. Ajakoon tuo syklokrossi asiansa tuo polku. Täällähän on myllyä yksi toisensa perään. Siinä katso tommonen metallinen luukku. Tuo kun kiskastas ylös, alkas tuosta iloisesti vesi virrata läpi. Kyllä on tänään sattunut olosuhteet kohilleen. Mukava tämmönen maantie ja urban gravel pyöräily, bannaanikahvittelu, ulkoilu, ajo. Kyllä kelepaa. Mä aina mietin, että mitä mä oon puoli vuotta sitten suunnilleen tehnyt. Puoli vuotta sitten käytiin Otson kanssa ajamassa semmonen
lenkki, jonka aihealueena oli paluu pyöräilyn pariin. Onnittelut Otsolle hienosta paluusta pyöräilyn pariin tänä vuonna. Ei ole vielä mitään liian tarkkoja speksejä ensi vuodelle, mitä silloin pitäisi tehdä. Katsotaan sitten ensi vuonna. Harjoitusvastusta en ole vieläkään laittanut käyttökuntoon. Tai oikeastaan siis virittänyt hybridiä siihen harjoitusvastusasetuksille. Miksi mä laittaisin, kun täällä on niin upeat olosuhteet pyöreillä ihan urbaanissa kaupunkiluonnossakin. Fiske för bjudet. Lag om fiske. Saa vaan nähdä, että mikä ääni kello saa sitten tuo harjoitusvastukseen suhteen. Kun on metri lunta ja 29,5 astetta pakkasta. Että näinkö sitkiästi sitä sitten vaan kesään uskotaan silloinkin. Tiedä häntä. On se hieno, että on se optio tietysti tuohon sisällä veivailuun kanssa. Jos niiksensä tulee ja fiilis on sellainen. Koko syksy on tuntunut, että niin pitkään vaan kuin mahdollista tapahtukoon lenkit ulkona. Aika päättää tämä video. Kiittää sinua, hyvä ystäväni, siitä, että sinä olet sen katsonut. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takuu varmasti. Me tavataan taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos, kun olit mukana. Heippa! Matkan mitaksi tuli tuommoinen 48 ja vähän päälle. Pyöräliikkeellä 2 tuntia 41 minuuttia. 18,09 ajoaikainen. Hyvät speksit.